alkuvuorossa myös historian suurin kollektori niin kuin tiimimäärästä näkee aivan älytön määrä jengiä, mikä on aivan vitu siistiä, että porukka innostuu lähtemään tässä kohtaa vielä pelailemaan tarkkuvia näin innokkaasti tämmöiseen leikkimieliseen turnaukseenkin. Kiva nähdä. Elikkä Tomsku, Bassi, yksi duo, Hemi TV, Aito Markku, Ramos Koppi, Vintiö Selendria tänään ja Vintiön veli Sorsseli pelaa Hoseen kanssa. Sitten meillä on Lasso pelaa Asitsin kanssa, Tarja Peltti ja Aksusini, Buhina Spidukka, Arthanio Runstrommi, Nordbeasti, Fotoli, Pollo ja Spaane, Flippan kaidenteen kulkija, Futseri ja Sentsy, Juha Juusto ja sit Hedari ja viimeisimpi ilmoittautuja vielä saatiin Notahi ja Rikka pelailemaan myös mestoille. Yksi vielä. Jäi. Hyvä. Toinen jäi. Oi, mikä shot tapoi jo pelata. Näin. Ei oo enää. Tulee! Fuck! Tulee! Jäi! Nois! Hirveät luutit vittu. Koppi! Koppi! Aha! Sulla oli se killamaski päässä. Ei vittu. No. Minä olette ihan vanha. Odota. 5 tonnia siis on. Mua ammutaan jostain, mutta ei mitään tietoa mistä. Nukahti. What the fuck am I doing here? Oh, mikä shotti! Pelaajia. Se jäi. Tää tulee ole työmaa. Ei! Meinasin perunoin. Oi vittu. Sä sait sen. Sain molemmat. Ruudulla. Tänään jatkoon menee. Tai ei näy vielä, vaan nyt ne näkyy ruudulla.
Tänä jatkoon menee Lasso ja Asits 3,5 miljoonan kärkituloksella. Tomsku ja Basi P kakkosena 3,3 miljoonaa. Ramos ja Koppi onnistuu pienestä loppuhankaluuksista huolimatta niin pitämään tuon kolmannen sijaan ja menee varmalla jatkopaikalla. Meillä on tosiaan tänään, olikohan 13 duo, 12 Sepi ja Irro joutuu perumaan. Meillä on tänään Memphis Campasauri, eli Campasauri ehkä paremmin tunnettu Suomesta Twitchin puolella. Mattoni Kuuli, Irri, Epineeri, Banani ja Crazy Kameli, heillä on tänään vähän näyttökieltoa päällä niin sanotusti, eli heitä ei tule livenäkaan sitä näkemään, mutta Banani vetää kikin puolella. Hellranger ja Hellhound, Kiusas Nopias, Rakkari Jyippi, Matakain Noobster, Leberhosseni, about, lyhennettynä mä oon kutsun Noobsteriksi, koska muuten menee liian pitkäksi nitki. Jonttuki, Sosa, Lead, Kime, Ilje, Loppari ja Hardi, eikö Loppari ja Hardi tosiaan perus sairastumisen takia, toivotaan, että paranee ja pääsis torstain pelailemaan. Sares Märä, Klaftu Strongki ja Motto, Jorma TV ja Mihaili, Peketee ja Hel... Missä se on? Tait jää. Missä se on? Se on loppu. Aha. En oo varma, mutta se on harmassa sisällä. Okei, okay, okei, okay, on pois. Se on loppu sitten kove. Täällä se. Nice. Joo, ei tollas paljon. Venoma tarvii aina. Taisin saada kyllä. Jep, otetaan mennä yhden pelaajan. Jäi. Mitä? Se on siellä takana. Jäi. Ei toi vittu legetti, ei vittu kukaan vittu, joka sille on vastattu ihan siellä. Timppa saatu. Pitäinen päin. Tiltaa. Tapoin se. Miten niin vitut se koodaa? Se ampui mua tuossa seinän läpi vittu ihan helvetisti. Ammut se. Ammu. Yksi jäi. Joo, mä oon tulossa siihen. Hyppäsit sä? Eh. Tulee suo. Jäi, vitu iso äijä. Juu, mä näin. Arvaan liikkuu. Tuli ulos. Okei. Okay. Auta. Seppi. Jäi. Vitu nättiä kiusa. Joo, vitun iso äijä. Kuinka perällä? Minun ees. Hypiksi? Minun ees. En hypi, kun se rupii huutua. Ei jäänyt. Tulee päälle. Jäi. Hyvä. Ei oo mitään hätää. Tuolla aie tuolla on. Oho. Yksi jäi. Joku musta kypärä ainakin oli päässä. ADS. Se on tosi ison kiven takan. Tänään mä tuun jäädä. Sä näet ehkä sen sitä ikkunasta. Kyllä kertaa. Joku haulikko mieltä. Jäi. Joku ampuu skäviä. Ihan mun vierestä. Mennään se. Jäi jo. Vitun sitä. Mä tuli pääraasin. Kalliollakin voi olla jo joku. Niin voi olla, mut siis... Tuoden, se on vaan pakko ampua päähän. Tää on vaan... Tää on vähän sellainen get rich. Tossa on jo. Mä en just tätä mä tarkoitan. Vasen oikea. Suoraan mun kohdalla ylhäällä. Miksei se piikkaa? Mun sieltä päähän. En vitus. No puun takana. Niku on.
Mä ei kuule, että mä jättän tämän mitään. Kuoli. Ei se kuole, että mä oon ihan vitusta sitä. Ei kuoli. Älä tuu vittu isolta ne. Mä eikö kuitenkin vittu ennenkin palautu tuon tarkkuuden kuin sinä vaan. 237 hinta maakeasta. Tarvit tulla mulle sanoa puu. Vittu boo. Kun se meni pätti tehty. Se on puolisvälis siinä vitu seinillä. Jäi, mä sain se. Nice. Ja ykkösenä suht reilulla kynnetyllä tuloksella Sare ja SMR 4,3 miljoonaa, aivan jäätävä iso. Ja saatiin se 4 miljoonaa rikki. Mä veikkaan, mä epäilen, että tuleeko tässä vai seuraavissa lohkoissa. 4 miltsiä rikottu. Maaginen raja rikki. Katsotaan, rikkoiko loput lohkot sitä vielä tässä seuraavina tulevina päivinä. Mutta kova suoritus Sarelta ja Smärältä. Se tarkoittaa varmaa jatkopaikkaa lauantain finaaliin. Kakkosena meiltäkin hullun nousun banaani ja crazy kameli ja kiilaa vielä lopuksi. Aika kun muuttuisi tilanne isosti. Banaani ja crazy kameli pisti vielä comebackit ja 3,4 miljoonaa. Ja jos siihen oltaisiin kuoltu, niin jatkopaikka olisi mennyt Jonttukille Sosalle. Mutta nyt käy niin, että Snopias ja Kiusa ottaa ton kolmannen jatkopaikan viimeisellä extractillä. 3,150,000. Kiilaa se Jonttukille Sosa eteen viime tinkaa. Mutta joka tapauksessa ja hyviä vetoja, oli paljon uusia, ketkä veti kanssa hienoja settejä. Ja koitetaan huomioon vähän klippejä, näitä tämänkin päivän klippejä, mitkä nyt teknisten ongelmien takia vähän jäi vähemmällä kattoa. Jarne, hengitä nyt saatana. Hengitä nyt Jarne, hengitä saatana. Säkin pääsit nukkuun. Kohta jo, ollaan hyvin lähellä perjantaita. Mutta hei, onnittelut jatkoon menijälle ja kiitos kaikille osallistuneille ja katsojille. Oi saatana, näköjään menee täältä, onko tää? Hei, mä näen ehkä vielä täältä. Kato, mä pystyn vielä näyttää, okei, tää ei enää zoomaa. Ei tässä ole mitään selvää. Tää on vitun pikselimessä, kun tää ei pysty lataa tätä. Siellä on tosiaan Memphis Suomesta Mattoni Kuuli huomenna, Irri Epineeri. No vittu. Loput kisailijat löytyy Patreonin puolelta.